äijäsi. Me naiset. Eivätkö ne ole velvollisuutesi miestäsi ja lapsiasi kohtaan? Minulla on toisia yhtä pyhiä velvollisuuksia. Ei ole. Mitä ne voisivat olla? Velvollisuudet itseäni kohtaan. Olet ennen kaikkea vaimo ja äiti. Ja minä olen juonut olutta. Minä! Se osoittaa vain, että teillä on hullumpi maku kuin minulla. Paras! Aiotteko te kannella? Tuossa! Ottaisin renkini salana, että pääsit tästä kurjuudesta. Tästä kurjuudesta? Mikähän sinullakin on siinä hätänä? Menisit edes kotia tillittelemään niin, et joutuisi koko kaupungin pilikaksi. Pappa! Pappa! Perkele! Mitä sitä takapäin kuin koira? Rivakasti lumu! Pidä sinä paras kiinni!